pidetty tietyllä tavalla, mutta siinä on toisaalta se, että kun ne pojat käyttäytyy kans niin hyvin kaikki. Teko massiivisuus! V6. Joo. Ei se champions. Kautta te löysitte Janisin? Draaman kautta vahingossa. Mulla oli vaan päätös. Mä päätin nyt, mä menin mun kaverille ja sanoin, nyt tunnistetaan katto niin jäsen. Mä en lähdetään ennen kuin me tunnistetaan. Mä oon kattellut jotain Playzonein DVDt, sinne vitsi Shonen-tai on aika siistiä. Johnny siis on sit parempaa kuin kaikessa muussa. No ilosia. No sepä. Jos on kaikenlaista. Mitä No iloisia ja sit tavallaan se on niinku... Siis kaikki tietää, että ne ei ole niin vakavissaan, kun ne tekee sitä, mutta me tiedetään, että me ei olla niin silleen, oteta itseämme vakavasti ja ne ei ota itseään vakavasti. Niin ne tekee työnsä niin silleen oikeesti, että ne ottaa sen työnsä vakavasti sinänsä, mutta ei itseään. Ne tekee se homma on niin monipuolisesti, ei se ole ainoastaan rajoittu pelkkää musiikkia. Silloin se, että se on oikeassa viihdettä, mitä ollaan näytelmissä ja ollaan draamoissa. Minkä takia me tarvitaan Johnnyssa ja täällä Suomessa? Täällä on niin synkkää. Ei kestä koulussa ja töissä, jos ei pitää laittaa aivot välillä narikkaa ja vaan ollaan siellä hyllyllä. Koska siis ensinnäkin se, että Suomessa ei ole idoleita. Niin. Ja Suomessa ei niinku suojita unelmoimista jotenkin. Aivan. Se on niinku hullujen hommaa. Niin on. Ei ole niinku, me ei pystytä löytämään täältä Suomesta mitään sellaista viihdykettä. Sen tavasta, mitä Johnnysta on. Jos ne tulis uudestaan Ruotsiin, niin mitä te haluaisitte, että ne tekis siellä? Hienon show. Laulaisi enemmän biisejä, kun niillä olisi tosi julkaistu. Totta kai sinne menee joka tapauksessa katsomaan, mutta just se olisi tosi kiva nähdä, jos olisi semmoinen just joku vähän isompi tapahtuma. Tai vaikka jos että kun niinku Tekossakin soittaa kitaraa, niin että jos se niinku silleen, jos ne halus laulaa yhdessä ja säästää yhdessä tuollaisiakin biisejä, niin se olisi kiva, että olisi niinku ne soittimet mukana siinä tai jotain. Kenestä tykkäätte enemmän, Tekosta vai Massusta? Ei saa kysyä tuommoista. Ei saa kysyä. Ehkä niinku 50,1% Massusta ja 49,9% Tekosta nykyään. Molemmissa se on vähän mennyt edestakaisin, kun molemmista tykkää sit niin paljon. Niin. Tosi paljon niistä yhdessä. Ne on hirveän hyviä, ne on selkeästi tosi hyviä frendejä. Mun mielestä niillä on sellainen tosi hyvä spiritti yhdessä. Ne jotenkin sopii tosi hyvin. Toimii silleen yhdessä. Että se ei ole vähän sieltä, että miksi noi nyt on laitettu samaan tollaseen. Mitä te tykkäsitte siitä, kun ne lauloi englanniksi ton niin Surfing? Se on mutta sitten tavallaan niin tottuneen siihen japanin kieleen, niin se tuntui silleen tietyllä tavalla vähän niinku turhalta, että kun mun mielestä ne japaninkielisetkin lyriikat on tosi kauniita. Silleen se, että on tavallaan ajatellut tätä asiaa. Mutta silleen, että niinku tavallaan niidenkin puolesta, jotka ei osaa japania, niin. Ja sitten, että ne on oikeasti ajatellut sit ehkä asiaa senkin kannalta, että ihmiset ei osaa kaikki japania. Mutta onko teidän mielestä tärkeää osata japania? Onko ne laulut parempia, jos ymmärtää, mitä ne laulaa siinä? On. Siis on. Joo, toisaalta, että tietenkin jos on vaikka japaninkielinen laulu, mutta siihen saisi niinku käännökset, niin se olisi niinku kiva. Mutta sitten taas, niinku en mäkään, kun mä aloitin kuuntelemaan japanilaista musiikkia, niin ymmärtänyt yhtään mitään. Mutta mun mielestä se kieli ylipäätään kuulosti niin tosi kauniilta. Niin sit se ei edes niinku haitannut, että mä en pitäisi näille tiedä. Mistä Tegomassin sinkuista te olette tykännyt eniten? Kiskaiden. Ai-aikaisesta. Mulla on taas ai-aikasa. Mä en ai-aikasasta tykännyt. Mä en ole ihan varma. Mut sit mä oon tykännyt niinku varmaan joka sinkulla niinku B-puolesta ihan kauhean. Toi teillä Kimi Pokuna. Se on aivan ihana. Mä oon tykännyt siitä Kivono Hikari no Akari ni Tomoso. Siinä on niinku lyrikatkin jotenkin niin sellaiset, että mutta... Miltä niitten seuraavan sinkun pitäisi kuulostaa teidän mielestä? Mä odotin niitä jotain muuta kuin sellaista niin hidasta slomania. Jotain koska ihan kuulostaa kuulla jotain tosi ei niiden tyylistä. Jotain vähän sellaista ilosta ja sellaista nopeampi. Tanssimusiikkia ja sellaista diskoa. Hei!
Ja sitten onhan Johnny sit seksikkäitä.